Meidän perhe on melko kumma juttu. Äätilä oli ennen mies, meidän isä. Mutta sitten se meni hiukan pilipilipompommiksi ja sitten tuli Antti. Kato, vertailee vaan. Isä oli parempi. Antilla on vaan kaljottellut 24h/7 ja kaiken liikennevän ajan se on äitin säkkinä. On Antilla työkin, mutta ei se sinne ehi. Äiti oli aikaisemmin ihan siisti toimistotyöntekijä yhden nykyisen Pervan firmassa, ja se sai siellä tehdä okei rahaakin. Mutta nyt se on totaalisen burnout ja purkaa sitä kaikkea paskaa. Aleksi, mun veli, se on melko outo. Se on silti maailman paras isoveli, jota vähemmän ristyksellinen ihminen voi itsellensä rukoilla. Aleksi maailman napa on Kurt Cobain ja Nirvana. Se on kaunis, Aleksi siis. Kaunein poika heti Morrisonin jälkeen. Kurkka. Lindströmin pihveä. Moniseksuaali.